makkara ja ransikset. On kultaisia kavereita. Kohta syödään ihanaa pikkuravintoa. On sydämellä tuo rakkauden. On uunimakkara ja ranskikset. Ja siihen pienen kultainen ateria. On sydämen meille meille tuo rakkauden. On lämmin sydän aina jokaisella. Uunimakkara on parasta. Jakaa rakkaan ystävä kanssa. Uuni rakas paista nopeasti. Nyt pääsee ruokamaskun täytteeksi. On lämmin tuo uuni, makkara ja ruoka tuo. On kultainen liekki tuo rakkauden alttaari. Näin meillä maistuis varmaan sullekin. La mi ju, la mo mi do. Pudi lavot mi, I love me, oh kiss me, I love you. I love me, oh kiss me, I love you.